Tässä ei kuulu sitä musiikkia nyt ollenkaan, kun mä otin ne pois. Ihan omaa musiikkia niin kuin voi laittaa. Alus. The ambassadors for the Supreme Chancellor request permission to board. Yes, of course. As you know, a blockade is perfectly legal. I have a bad feeling about this. Päästäkö me oikein aluksella ajaamaan? No vissii. Joo. Tutoriaali. Okei. R2. Ammutaan. Joo. Pitääkö meidän rakentaa näistä joku? Piti vaan painaa, ei painaa pohjaa niinku sille. Joo, mä en niinku tiennyt, että mitä ihmettä mun piti tossa tehdä. Ammutaan seurata tota vissiin. Vitsi, kun tää menee älyttömän hitaasti tää vitsin. No niin, tää pukkokin menee ihan sairaan hitaasti. Tää menee 5 vuotta tuohon kävelemiseen ainakin. Hold O-näppäin to pi... minne mun tää viiä? Onko tuolla joku merkki, että mihin mun tää niinku laittaa? Joo, tuohon. Joo, nyt. Joo, kiva, että nyt. Miks mä en tota heti hoksannu? Pentele. Mun piti laittaa, että kun kartassa näkyy noita vitsi, noita violetteja ja justiin noita juttuja, mun piti laittaa niihin. Joo, ei nyt tarvi neuvoa. Mä osaan kyllä ilmankin hemmetin näitä tutoriaaleja tapella. Tuo äsken ei ollut sitä, miltä se näytti äsken. Aika käteviä kuplia muuten tuli tommosia, tiedätkö, tommosia nappeja niinku sille. No, piti koodilla avata toi. Start level. Taas kun rupes perkele panemaan siihen, ihan oikeesti peli. Vai mitä se siinä äsken teki? Mikä hemmetti toi sitten on? Nyt muuten kiiretään muuten. No se on hemmetti kyllä. Vai kuuliko se? Ei, kun se jäi tuonne kiinni. No ainakin saatiin ruokaa sitten. Ja ehkä vähän seuraakin.